Ei ole kyllä hyttysiä näkynyt. Yksikö näkyy? Ei ole paljon. Joo, näin se vaan joskus. Joutuu joskus odottamaan. Tuolta me tultiin. Tuolta tultiin. Varmaan. Joo, tämmösen samaa suolta. On se jäänyt kilometri ainakin. Siinä on raakaa lakkaa. Muutama näkyy. Tuossakin vasemmalla puolella. On niitä jokunen raakille tässä. Saa vielä kypsyä jonkun aikaa. Joo, se tuolla. Tuolla kun mentiin tuohon tuossa saarekkeelle, niin ja siinä on aika paljon. Sinne ei voi oikein vaelluskentälle mennäkään. Kato, tässä on aika paljon. Siinä on taas. No joo. Mutta sitten oikein niin kuin tuolla on pohjoisessa niitä lakkamaita, niin siellä on vähän erinäköiset. Taas se lintu. Onko se sama? Ei. Sama on, joka tuolla on. Ei, se oli eri ääni. Oli se sama ääni. Oliko se sama ääni? Siellä on se penkki, siinä voisi istua. Tässä onkin vähän tämmöistä märempää.